boksiin. Kustonen, Suvala, laita sisään, ei! Siihen ei pääse, aivan grönjalkoinen väliin. Pallo kulmalipulle uudemman kerran. Nopeasti Eero Palkku laita se liikkeelle. Siitä lähteelle ja aika korkeana Suvala. Suvala ensin! Saako Paavilainen iskee ton takakkoseen? Saako Paavilainen iskee ton takakkoseen? Saako Paavilainen iskee ton takakkoseen? Peliä pelattu! 94 minuuttia! Kulmasta viimeinen tilanne! Jaakko Paavilainen iskee Santan 1-0 johtoon! Ja iskee Santan kakkoseen! Oi herra jumala tätä jännityksen riemua! Oi, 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 oi.